kaudella 1982-83 ja on tähän mennessä pelaamissaan liigaotteluissa tehnyt 156 maalia ja antanut 404 maaliin johtanutta syöttöä, eli 560 tehopistettä. Lisäksi Raipe on edustanut Suomea 330 maaottelussa, joka on maailman ennätys lajissaan. Nykyisellä on työllään 6 olympialaiset ja 11 maailmanmestaruuskilpailut, joista saaliina 1 MM-kulta, 4 hopeaa ja 1 pronssi sekä 1 olympiahopeaa ja 2 olympiapronssia. SM-liigan, Ilves Hokiin ja Ilves Fanlamin puolesta Raipea onnittelevat SM-liigan yhteyspäällikkö Jarmo Koskinen, Ilves Hokiin toimitusjohtaja Esa Honkalehto, Fanlamin puheenjohtaja Mikko Helin sekä Raipe-fani Jenni Avellaan.